Voi ei, täällä ei ollut. No oli täällä sen tää ase. Missä se on? Kiva tase. Mitä on siellä joku vai? Vai ammukko vahingossa? En ampu. Okei. Kuka se oli? Kysy silti, kuka se oli. Niin. Ollaan siis tasoissa tällä Örp. Täällä on joku vihu vielä jossa. Tos. Mikä? Kuka ampui? Jes, nokkasin. Jes. Tää vedän vähän pitkiä snaippauksia nyt tänään. Pisin oli 266.
varo alue. Varo, se juoksee sinun kohti. Nyt missä? Siellä, tuolla. Missä se nyt on? Tuolla on kanssa joku. Pitää vaan eliminoida nää viimeiset. Niin. Tuolla ihan ylhäällä hyppii. Yli. Se olisi ollut hedu, kun olisi pikselin olemassa laittanut. Sitten vaan voitat. Kaksi viu. Annettiin tappaa toisella ensin. Se olisi paikallas. Yksi viu. Ai joo. Ai ai. Vai se on sitten mentävä vähän lähemmäs. Voitte just revaa minut, niin hoidetaan vielä. Niin. Missä se vetää? Just näin tässä. Se tuli tänne alas tänne. Vai tulinko? Tossa. Ei. Nyt vetää sit täällä. Boo. Ah. Huhu. Yes. Oli voitto. 4-0-0. Mitäs mulla on? 5-0-0. Pari yli 250 metriset. Kaksi kappaletta. Joo, eiköhän se ollut siinä. Mennään kattoo Amikapillin striimiin.